No niin, taas täällä näin. Jakso 4. Jakso 3 itse asiassa. Meni hetki breikkiin, nyt ollaan taas täällä. Robin Packalen short film. Siitä on siis tosi kauan, kun tää projekti tuli meille. Ja muistan, että siinä sit aluksi just vähän käytiin läpi, että mitä voitaisiin tehdä. Siinä oli ideoita puolia ja toisiin. Ja sitten mä jäin miettimään sitä, siinä oli joku palaveri, ja sitten mä jäin miettimään tätä koko kokonaisuutta. Tuossa on hienoja biisejä, jotka kulkee harmoniassa toisten kanssa. Niissä on kaikissa erilainen vibe. Kaikissa on erilainen fiilis. Ja sitten mä ajattelin hetken aikaa, että olisiko vaan mahdollista lyödä ne kaikki johonkin yhteen kokonaisuuteen. Ja miettii sitä sitten enemmän niin, niin päin, että ne, olisi, niin kuin, että ne ei olisi erikseen. Ja sitten mä joskus yöllä mietin tätä ja laitoin meidän Gulpin ryhmä-chattiin toi idea, että pitäisikö tehdä vaan tästä yksi kokonaisuus. Kukaan ei enää ollut siihen aikaan hereillä, niin mä sitten päätin itse, että hei, että mennään tällä. Ja sitten mä kasasin sen deki, sen treatmentin. Sitten se lähti eteenpäin. Siitä tuli aika lailla suoraan vaan vihreät valoa. Ja mikä on siis tosi uskomatonta, että oli niin, niin iso luotto Robinille ja sen tiimille siihen, että me pystytään tuottaa sen näköinen tuotanto. Ja että se sopii siihen artistiprofiiliin, mitä, niin kuin, mikä on ollut niin kuin mun ja meidän näkemys tästä tuotannosta. Kun tätä ideaa lähdettiin käytännössä toteuttaa, niin varsinkin kun oli kyseessä näin iso projekti, niin se vaatii aika paljon esituotannollista tekemistä siinä mielessä, että meidän piti löytää tosi paljon työryhmää tähän, piti löytää tuottaja siihen rooliinsa ja sitten tavallaan heittää vielä pallo silleen, että meidän pitäisi kuvata tällainen parikymmentä minuuttinen video ja tämä pitäisi tuottaa ja tässä on puolitoista kuukautta aikaa. Mitä enemmän vietiin tätä videoa eteenpäin, niin sitä enemmän tuli niinku aiheelliseksi niinku näiden settien rakentaminen ja miltä ne setit tulee näyttää, että ne matchaa niihin biiseihin hyvin. Ja siinä oli niinku tekemistä meidän lavastajan ja meidän stylistin kanssa, että saatiin se niinku toimimaan niiden biisien kanssa. Esituotannossa lukemattomia kertoja. Ape ja Karimin kanssa suunniteltiin tätä. Karimin kanssa ehkä enemmän just tällaisia pieniä detsku-hommia, me käytiin läpi vaatteet, overall look ja sitten Apen kanssa käytiin tosi paljon läpi, että miten kohtaukset, miten mä haluan, että ne kuvitetaan ja että miten se tapahtuu sitten niinku setillä, että miten me niinku halutaan luoda se tunnelma, mitä me haetaan. Joo, eli tosiaan meillä oli seuraavaksi fitting ja fittingissä käytiin läpi noi outfitit tohon videoon. Meillä oli varmaan 20 eri vaihtoehtoa, mitä meidän stylisti oli kerännyt fittingiin varten. Sieltä sitten Robinin kanssa päädyttiin 6 outfittiin, jotka päättyi tuohon videoon. Ja siellä oli niinku, itse asiassa suurin osa outfiteista oli niinku Aallon opiskelijoiden suunnittelemia outfitteja. Ne oli tosi siisti päästä niinku tuomaan suomalaista designia näihin videoihin myös niinku vaatteiden myötä. Meillä oli tosi iso, varmaan sanoisin, että on niinku meidän isoin tuotanto. Missä mä oon ollut henkilökohtaisesti mukana. Oli tosi paljon liikkuvia osia, kaikki vaihtui. Ja sitten kun ottaa huomioon vielä sen, että suuri osa kaikista kuvauksista tapahtui Clarionissa, joka on aika aktiivinen hotelli. Ja siinä sitten piti aina miettiä, että mikä on niinku käytännössä mahdollista ja mihin aikaa. Ja mä haluaisin, että koko videossa on se moodi. Että on tunnelmaa, on pimeyttä. Ja että ei ole mitään daylight-fiilistä, että nähdään kaikesta vaan läpi. Ja se ei oikein toiminut, niin me mentiin sillä pimeällä. Sitten kun oltiin käyty just tätä konkreettia läpi, että miten niin kuin Clarionissa pystytään kuvaa, mitä pystytään tekemään silloin, kun hotelli on auki ja hotelli on kiinni, vähän niin kuin, että siellä ei ole niin paljon sitä jengiä. Tosiaan hotellithan on aina auki, mutta sitä just mietittiin, että kuinka me pystytään niin kuin toteuttaa tämä tuotanto, että me ei häiritä kumminkaan niitä ihmisiä, ketä siellä on. Tosiaan meillä oli niin kuin alkuperin 3 kuvauspäivää. Tai piti olla 3 kuvauspäivää, jotka venähti 4 päivää. Kuvauspäivät sitten tosi pitkälti rakentui niin, että ne aina alkoi joskus 2 paikkeen, eli ne päättyi 2-6 välillä yöllä, joka oli henkisesti että fyysisesti tosi raskasta, koska aina se, mitä siellä setillä tapahtuu, niin kaikki on tosi hektistä. Siellä ei ole niinku yhtään sen enempää aikaa sitten jäädä niinku miettiä, että hei, et pitäisikö tämä ehkä tehdä tälleen, vaan siellä täytyy tehdä ne päätökset ja sitten lähteä toteuttaa. Ja sitä just niinku tuolla tuotannossa niin kuin kaikki oli tosi hektistä ja se, että sit se ottaa tosi paljon fyysisesti itse talentille kuin kreville, koska kun asiat vaihtuu tosi nopeasti, eri moodit, mitä halutaan tässä ja tästä kohtauksesta,
Ja tuotannollisesti tämä oli aika vaikea kombo, koska mehän kuvattiin aina niin kuin tosi ristiin. Me vaihdettiin aina artistin luukki ja artistin vaatteet. Kuvattiin eri biisin kohtausta, koska ne piti tehdä tähän aikaan, että se sopi sille tuotannolle. Ja muutenkin tosi paljon kaikkea liikkuvaa. Ja se, niin kuin, se meni loppupeleissä tosi hyvin, mutta sitten se vaan tarkoitti sitä, että niin kuin siihen täytyy laittaa kaikki mahdollinen aika, mitä meillä oli. Silloin kun me kuvattiin videon ekaa kohtausta tuolla öljysäiliöllä, niin ilma oli niin kauhea kuin voi kuvauspäivän olla. Välillä paistoi aurinko, välillä sato kaatamat ja tuuli häälyttömän kovaa. Mutta sitten kun me alettiin katsoa sitä säätiedotetta vähän tarkempaa, niin se vähän kauhistutti meitä, koska me tiedettiin, että meidän pitäisi yöllä kuvata dronella Clarionin katolla. Ja Robinin pitäisi seistä samassa tasossa kuin ne katon reunukset on. Meidän piti alkaa punnitsemaan sitä, että kannattaako meidän ylipäätään kuvata vikaa kohtausta samana päivänä. Me sitten mentiin Itan kanssa keskustelemaan siitä, ennen kuin me keskusteltiin kenenkään muiden kanssa. Ja me tultiin siihen tulokseen, että se vikan kohtauksen kuvaukset pitää peruuttaa niin kuin siltä päivältä ja siirtää ne jollekin toiselle päivälle. Tosiaan tässä biisissä, tässä Sucker for the Love-biisissä fiittasi tämä Saay. Ja ekaa kertaa elämässä myös tässä tuotannossa mä olin niin kuin etäohjasin video. Ne kuvasi Koreas. Siellä oli niitä Korea-tiimi. Siellä oli Doppi ja sitten siellä oli ehkä valehtelematta 5 mua henkilöistä hoitaa tätä Saayn niin kuin meikkiä ja luukkiä kuntoon aina niiden kuvausten välissä. Ja se oli kyllä aikamoinen kokemus. Aika siistiä silleen päästä vaan etän toiselle puolelle maapalloa tekee filmiä tai jotain yhtä kokonaisuutta. Ja sitten ne matskut vaan tuli dropparissa meille. Muutama 500 gigaa varmaan sieltä tuli. Ja oli tosi siistiä, että meillä oli tästä projektista niin kuin priva screeningi, johon pääsit ihmisiä tsekkaa tuota kokonaisuutta. Ja tälleen ainakin itse henkilökohtaisesti ensimmäinen tuommoinen screening, missä oli pressi ja missä piti vähän niin kuin kertoa koko projektista, niin oli kyllä siisti kokemus omalla tavallaan ja toivottavasti näitä tulee lisää. Kokonaisuus oli mulle henkilökohtaisesti tosi iso sellainen milestone myös, koska tuo oli mun ensimmäinen lyhyt elokuva, mitä mä oon käytännössä ohjannut ja suunnitellut ja käsikirjoittanut. Kaikki kommentit, mitä me ollaan saatu siitä, on ollut niin kuin vaan piste iin päälle. Ja mä koen, että tässä on niin kuin oikea meininki ja haluan vielä suuresti kiittää kaikki ihmisiä, ketä tässä oli mukana tässä tuotannossa. It's rest in beauty.